Sun kannattaa tietää nämä asiat ennen kuin otat lomaa töistä. Vuosilomalain mukaan kesäloma, eli 24 arkipäivää, pitää sijoittaa pääsääntöisesti tälle aikavälille. Loput 6 arkipäivää on taas annettava viimeistään tähän mennessä. Työnantajan on ilmoitettava sulle loman ajankohta viimeistään kuukausi ennen sen alkua. Lain mukaan loma pitäisi antaa yhteen pötköön, ellei sitten työn jatkumisen kannalta ole välttämätöntä jakaa 12 arkipäivän ylittävältä osalta se osiin. Voit myös sopia sun työnantajan kanssa, että yli 12 arkipäivän loma pidetään yhdessä tai useammassa jaksossa. Loman aikana kaikki arkipäivät, myös lauantait, kuluttaa sun lomapäiviä. Jos siis lomailet maanantaista sunnuntaihin, kuluu sulla 6 lomapäivää. Jos saat sun loman alkaessa sairauden tai tapaturman takia työkyvytön, pyydä sun työnantajalta loman siirtoa. Sulla on oikeus pyytää loman siirtoa myös silloin, jos tiedät jo etukäteen, että joudut loman aikana sairaanhoitoon tai oot jostain muusta syystä työkyvytön. Jos sairastut loman jo alettua, voi mennä jopa 6 omavastuupäivää ennen kuin loma siirtyy. Jos työsuhde päättyy ennen kuin oot pitänyt sun lomat, niistä maksetaan lomakorvaus. Mitä muuta haluaisit tietää palkoista tai lomista? Kommentoi alas!